No niin, tuleeko se kala ylös? Tulee. Pojalla on. Matti. Ottaako sukuna? Oho. Tiedän, että on yö, kun saavut kotiisi pimeään. Yksinäisyys lyö, sanomatta Kyllä se on vielä siellä. kun luet kirjeeni kainun kuulet, tapat näet. Oho, kauheen turska. Turska. Kuljen ulkona talossa, kasvoillani uuden No, onko rannet kipeä? talossa. No niin, koska luulen, et ole menossa minnekään. Ei missään, tule minun luokseni. Minun vuokseni. Vain tahtoja paperilla, älä siis suutu. Ei niistä asiat miksikään muutu. Ei se, että meillä oli hetkemme. Eikä se, että meillä oli hetkemme. Oli tuuli kylmästi, kutittaa selkään se eteenpäin työtä. Älä siis pelkää, älä huoli siitä, sillä meillä oli hetkemme. Muista, että meillä oli hetkemme. Tulee 8. Saaneen tulin, lähdin kuin varas, säikähdin viimein. Kun itseni tarttuneen, tajusin varttuneen. Imisut kuivin, tarttui mun huiviin. Juoksusi, teit saman minulle. Juoksusi, annan anteeksi sinulle. Vain tahroja paperilla, älä siis suutu. Ei niistä asiat miksikään muutu. Ei se, että meillä oli hetkemme. Eikä se, että meillä oli hetkemme. Voi tuuli kylmästi kutittaa selkää se eteenpäin työtä. Älä siis pelkää, älä huoli siitä, sillä meillä oli hetkemme. Vain tahtoja paperilla, älä siis suutu. Ei niistä asiat miksikään muutu. Ei se, että meillä oli hetkemme. Eikä se, että meillä oli hetkemme. Voi tuuli kylmästi kutittaa selkää se eteenpäin työtä. Älä siis pelkää, älä huoli siitä, sillä meillä oli hetkemme. Kuka on täällä arvostettu meitä? Ai, läksykarra. Ei. Pääsi iso karsi. Mulla pääsi toinen. Yksi siellä on. Noniin. Kolme turhaa. 5 kertaa tuumat. 5 kertaa peräkkäin. Kerkä ikinä laskee pohjaan. Sekaisin liina. Mut hei, ei se riitä, et on mukavaa. Sen täytyy olla paljon parempaa. Sen täytyy olla rakkautta. Sen täytyy olla tunnelmia. Manna puolella.
ja meitä valehtaa. Sä pyysit mua vieres nukkumaan. Joo, mä olin valmiina. Aamuyöstä vielä 6 aikaan. Kuuntelin Ei toi sai. Onko toi turpa? On. Pikku turpa. Päästettiin se. Mutta äsken täällä ei voi tuistia vetää pinna. On ne suomalaiset tuovat siinä veneessä. Tälleen tulee illalla syöttölavalle. Antaa sen mennä vain painollaan. Jos joskus vielä tavataan, hyvä niin. Jos ei, lakki päähän ja näkemiin. Mut hei, ei se riitä, et on mukavaa. Sen täytyy olla paljon parempaa. Sen täytyy olla rakkautta. Siinä täytyy olla unelmia. Mannapuuroa ja mansikkaa. Juuri jonkinlaista kemiaa. Sen täytyy joskus satuttaa. Sen täytyy voida naurattaa. Ei siitä mulle mitä tuliskaan. Ilman jonkinlaista kemiaa. Sen täytyy olla rakkautta. Joo, katsotaan. Huomennahan me päivällähän me. Hän on No miksi ilman meni? Mulla on puhelimessa, mä laitan. Heti kun ne on sinne, niin mä Ja laitan. sulla on kellon Se pitää antaa kohta kiehuuta. vartti yli. Varsin yli, mutta mä laitan mun alarmi tuon puhelimeenkin samalla, kun muuten on ulos. Eihän raput saa olla kuvaaminen. Jaa, eri. Ne liikkuu siellä saatana. Nehän pureskelee toisiaan. Näettekö te? Ilmaa. Ei tässä ole niinku... Tällä on väliä... Televiina on sillä. Niin, mutta ravut... Tää on eri. Tää kiehuu sen takia, että ne tappoo ne. Siitä tietää, että ne on pilaantuneita, jos ne on tehty kuolleena ollut. Kyllä se on. No eihän mitä... Oi vittu! Puratko taas? Kato. Mahtuuko se sinne? Ei kuulu. Kato, nehän puree, vaikka ne on kuolleet. Loputkin, älä niitä kiemmi. Siellä on vielä sit niin isoja. Häissä. On vielä Niin, niitä murikoita vielä, missä oli paljon lihaa, ne pitää keittää toiseen otteeseen. Mitä voi... No, sama liemi. Niin. Niitä voidaan niitä kaluta ja Kyllähän imettää. ne sinne menee, kun vähän nestettä pois. Ei, mut keitetään tää ja sit se toinen jätää. Tunnetko te laitetaan? Kierähdellä siinä. Jossakin